se auto täältä jostain, en muista mistä me. Onko vai? Onko toi mustavalkoinen? Vai mitä? Toi reunimainen. Hieno. Se on aina vähän arvaamatonta. Niin. Joo, siinähän se onkin, kun et jos sattuu satamaan, niin sitten on aina huono. Thank you.
Vetokarttu. Joo, vetokarttu. Tällainen nelinen on varmasti kiinni. Aa, vähän iso.
Onkohan eilen enemmän väkeä kuin tänä? Pari kertaa tuo pari tuli. Mutta ei ehkä niin paljon sitä kanna siitä semmoista, että mitä. Et mummihan opetti, että sillä oli ompelija tarkoulu, nimenomaan ompelija tarkoulu. Että se niin kuin ympäri Suomea tuli siihen, kun mummo ja pappa sitten taas sen puolen asui siinä kaverit aina puhuu, että pistetään petrolia männän nokkaan, niin toi on sitä. Niin joo, mutta se tarkoittivat pojatkin ihan toisenlaista meininkiä. Illalla otetaan vähän väkevästä pullosta ryyppyä, niin se on kulmaan petrolia männän nokkaan. Thank you.
Mutta pidemmittä puhetta, tämä on se joukko, joka teille on järjestänyt. Ja tässä on erityistä tietysti se, että on tässä yhden talon perheen pihapiirissä. Ja tähän osallistuu perhettä useammassa polvessa. Mutta mä nostan tässä nyt esiin keskeisimmät ihmiset. Helen ja Antti Metsä, olkaa hyvä, nostakaa kätenne niillekin, jotka tuntee ne. Nekin, jotka eivät tähän asti ole tunteneet. Sekä Mirja ja Jukka Hietala, kenttämestaripari. Ja Mirjalla, kuten tulette huomaamaan, niin se vaativa tehtävä pyörittää tuota viskuria taas aivan kohta, kun mennään tuohon jauhatus- ja viljan laittelun näytökseen. On suuri ilo ollut saada järjestää yhdessä teidän kaikkien kanssa tämä. Ja tässä toteutuu se, mitä me on luvattu kutsussa ja mainoksessa. Eli tämä on kohtaamispaikka. Täällä on ihmisiä, jotka on tullut sanomaan, että kymmenien vuosien tauko on ollut edellisessä kohtaamisessa ja se, että täällä tavataan. Se tietysti liittyy siihen, että ajatus siitä, että ei voi uutta rakentaa, ellei tunne menneisyyttä. Ihan se sanotaan, että ei mene, että uutta pysyväistä ei pysty rakentamaan, ellei tunne menneisyyttä. Sen takia on hienoa kohdata näiden asioiden käsin kosketeltavia tehtävien asioiden äärellä. Vielä kerran kiitos Metsän perheelle ja talkoolaisille. Kiitos teille kaikille. Aivan kohta aloitetaan näytös. Kiitos. Tämä keppi tässä ja tämä myllykivi tuossa edustaa sitä, mitä maatalous oli, sanotaan nyt 9700 vuotta. Yhtä kauan kuin on ollut kaupunkeja ja yhtä kauan kun on siitä, kun siirryttiin keräilytaloudesta maatalouteen. Käsikivet ja puimakone, eli tämä on jo kehittynyt malli, kun tässä on tämä varsta, mutta jyvät erotettiin siitä heinäkasvin varresta ihan ensin pelkällä kepillä. Ja niin mentiin 9700 vuotta. Ja sitten kun alettiin saada vesivoimaa, tuulivoimaa, niin tietysti ison mittakaavan myllyjä ja vesilaitoksia oli kaikenlaisia, joista sitä voimaa saatiin. Ja kaikkein viimeisin rypistys, aivan niin kuin tässä viime tingassa, jos ajatellaan sillä aikajanalla, on ollut sitten se, kun
tuli nämä hiilivedyt käyttöön höyryn jälkeen. Tuli apulanta ja kaikki semmoinen, tuottavuus nousi. Kyettiin ruokkimaan lypsykarja muulla kuin pelkällä heinällä. Ja siitä merkkinä meillä on näitä niin sanottuja kotitarvemyllyjä täällä, joille jauhettiin lypsykarjalle ensisijaisesti väkirehua. Väkirehua tarkoitetaan siis ennen muuta kauran ja ohran jauhamista lehmien rehuksi. Meillä on useamman merkkistä kivimyllyä tässä. Toi demomylly on Laakson metallin Ilmajoella valmistama. Oliko se 50- vai 60-luvun laite? 50-luvulta Jukka Hietalan omistama. Sitten siinä on pari ja muuta mallia. Tuolla perällä on sitten viimeisempää vasaramyllymallia. Ja näitä valmistajia oli lukuisia, aivan niin kuin oli maamoottoreitakin. Ja se oli sitä aikaa, jolloin tietysti tilakoot oli pieniä. Ensin nämäkin laitteet ilmestyi kartanoihin ja siitä mukaan sitten keskikokoisille ja lopulta aika pienille tiloille. Sen sijaan tämä viskain, viljan laittelulaite tässä, täällä näin, niin se tuli yhtä aikaa puimakoneiden kanssa 1800-luvun alusta. Puimakone on siis se paikallislaite, älkää sotkeko leikkuu puimuriin, joka ensin oli ihan ihmiskäyttöinen ja vasta sen jälkeen hevoskierto tai vesi, tai ei vesi, mutta höyry ja sen jälkeen maamoottori ja sähkökäyttöinen. Käsiteltävät viljamäärät oli sellaisia, että yhdessä hevoskylvön kanssa niin se puhdistusoperaatio, olipa kysymys sitten kylvösiemenestä tai jauhatettavasta siemenestä, se vaati jonkunlaista teknistä apuvälinettä. Tämä viskain tuli Ruotsista ensin ihan siinä 1700-1800-luvun alussa tai vaihteessa. Ja nyt me käynnistetään tuo viljan puhdistusnäytös. Tässä tapauksessa puhdistetaan jauhatusta varten ruista, jota yleensä näillä ei jauhettu, mutta nyt me jauhetaan ruista ihan kotitarven myllyllä. Ja se onnistuu kyllä sikäli, että ruishan jauhetaan kokonaisena, toisin kuin vehnä, josta erotellaan yri ja kuori. Mutta ei me tässä nyt tästä jutusta sen enempää ennen kuin mennään Mirjan ja Jukan voimin itse näytökseen. Pistäkääpä viskaan pyörimään ja Mirjahan se siellä on raskaanta työtä tekemässä taas. Näytöstarjoitukseen vaadittava ja vaatettava jyvämäärä on saavutettu ja nyt siirrytään prosessin seuraavaan vaiheeseen. Tässä tapauksessa täysi ruisjauhon, leipäjauhon jauhatukseen vaakakyljellä Laakson metallin valmistamalla myllyllä. Siinä on tuo ylempi kirjo kiinteä ja alempi on, joka pyörii akselin kanssa. Ja sen mukaan kun Jukka kohtelussa säätää, niin hyviä valuu kuppilosta ylemmän kiven keskireijästä olevan tiehyön kautta tuonne kiljen väliin. Jauhatus tapahtuma sitten lähtee käyntiin. Sikäli kun meidän pyörittäjämme mörkö Majo lähtee käyntiin. Majo lähtee. Oli ei enää saanut.
Ja nykyään kun on tällaisia vestaavia filmiä ja pystyy ostamaan vaikka omaan kotiin, jossa toimii sähköllä ja mitä tahansa teistä pystyy valmistamaan kaikkeista veneleensä rukkiin sen valmistamaan sillä myllyllä sitten täytyvä ruisjauho. Miksei vaikka vehnäjauho, jos hommaa siihen sopivat värkyt, että pystyy erottelemaan sen vehnän juven ytimen ja jauhattamaan sen sitten asiaan kuuluvalla tavalla, että saa kunnan lisiä. Myllärimestari ei vaivautunut pukemaan myllärimestarin vaatteita, mutta me annetaan hänelle anteeksi. Hän on nyt jo neljättä näytöstä tässä tekemässä yhdessä mirjapuolisuutta kanssa. Taisi hyvätkin mennä. Noni, se oli siinä, että sieltä voi kaivaa kohta nähtäville varsin hyvännäköistä täysyvä ruisjauhoa. En mä tiedä vaikka Mirja, mitä niistä keksisi tekaista tässä. Se oli näiltä osin meidän jauhatusnäytös. Tuolla takana sitten on tommonen sininen vasaramylly, joka edustaa ikään kuin tämän perheviljelmäaikakauden sitten loppupuolen viimeisintä jauhatusteknologia-innovaatiota, jossa on semmoset tapin varassa laakerudut vähän niin kuin heiluriterätyyppiset vasarat, jotka liiskaa sen jauhatettavan viljan vastaavalla tavalla tämä kivimylly. Ja siinä näkyy, erottuu toi sykloni, joka on tarkoitettu tuohon pölyn erotukseen, joka saatettiin havaita tässäkin, että kun toi ei varsinainen jauhosekki toi pussukka tossa, niin sieltä tulee aikamoinen pöly, että joka joskus kauppamyllys on käynyt, niin tietää kyllä mistä on kysymys. Näin, ja aplodit nyt sitten vielä Mirjalle itse. Ruistahan siinä. Joo, tässä voi leipua. Varmaan leivotaan. No, muutama sana kyllä siinä, että vielä niin, näistä näyttelylaitteisista tänään vain. Tuolla tuskan takana tästä katsottua seisoo Caterpillar 4D4 Janne Kiviniemen säästöryhän. Joku muukaan. Tuommoista tuli. Varsin hieno kuukauden varmaan 8-palmanen kustun, jossa on kautta kustun leveä siinä hitsatusta muun ristikossa. Se on sitä varten, että kun laajuttaa ja kyllä laajuttaa kannattaa. Eikö se ole jos tässäkin nousee pelta? Niin.